Lassi Etertalo 75-80. Nyt sitten Tero Pitkämäki keihäskilpailussa. Keppi lentää ja lentää yli 80 metriä ensimmäisellä. Rentää reippaasti yli sen kaksi viivaa piirretty tänne stadionin nurmeen 80 ja 85. Sehän voi olla, että tänään noita viivoja olisi vähän pidemmällekin voinut piirtää. Pitkämäki avaa 82-41 kilpailun johto. Tuttua varmaan Teroa viime vuonna, ei kertaakaan alle 80, eikä näytä tämäkään vuosi tekevän eroa siihen. Varmaan hyvää tekemistä. Tero varmaan hakee maltilla tätä alkua, että saa heiton hyvin kasaan tässä alkuvaiheessa. Ja toivottavasti nähdään kisa-aikana vähintään 85. Siitä odotellaan Marcin Krukomski. MM-kisojen 9. Ennätys päälle 88 metrin. Ja nyt keihäs putoaa sinne noin 75 metriin. On Puola ennätysmies 8809 tuloksella ja viime vuonna erityisesti nousi kovaksi kansainväliseksi heittäjäksi, paransi yli 3 metriä ennätystä. Nyt tulossa 75-64. Suomalaiset siellä kärkipaikoilla, Pitkämäki ja Etelätalo. Vielä on jäljellä Elanderia, Kirttiä, Röyleriä, Hoffmania ja Fetteriä, mutta nyt Katarin 22-vuotias Ahmed Badermagur. Viime vuonna ennätys 85-23 ja tänäkin vuonna on lähennelty jo 84 metriä. Ehkä vähän, että tossu kävi siellä yliastutun puolella. Keppi lentää vajaaseen 80. Magur heitti sen 85, eli ennätyksensä viime vuonna täällä Paavo Nurmi Kempsissä viimeisellä heitolla. Yliastuttu. Ja Oliver Helander seuraavana heittopaikalle. Kalevan kisojen hopeamitalimies viime kesältä ja Vantaalla siis heitti kultainen keihäskilpailussa 85-46 ja tuima ilme on Helanderilla kasvoilla. Siitä lähtee vauhtiin käsitaakse ja keihäsilmoille 75 ja aivan tuonne vasempaan sektoriviivaan ja Helander astuu heittonsa yli. Ei pitänyt tuki niin hyvin ja eikä muutenkaan pysynyt ryhti niin hyvin kuin tuolla kultassa keihässä. Sen takia myöskin tuo keihäs kaartui tuonne vasempaan reunaan, väistää vasemmalla. Magnus Kirt heitti tartossa hiljattain Viron uuden ennätyksen 88-45. Nyt lentää itse 0,5 metriä ja keihäs lentää vajaa 80 metriä. Joten Kirtkin odottelee sitten seuraaville kierrokselle, josko sieltä tuo siirtoisi. Jos on Kirt tai Pitkämäki varma heittäjä, niin on myöskin Kirtti jo vuonna 19 kilpailuja kaikissa kisoissa yli 80 metriä. Ja tosiaan nyt sitten muutama päivä sitten rikkoi Värnikin Eestin ennätyksen, Viron ennätyksen 88-45. Sitten Thomas Röhler. Maailman tilastossa kolmantena voitti täällä viime vuonna, voitti myös 2 vuotta sitten. Ja siinä näette tämän Salskean saksalaisen ennätys lähes 94 metriä ja siitä kovaa vauhtiin. Ja siitä noin keihäs lähtee hienossa kaaressa, mutta se putoaa alas 78 metriin suunnilleen. Ja tässä näette, että noin siellä varvas käy viivan toisella puolella. Melkein heti siitä huperkeikat hyvin, mutta sitten hyytyy. Poro tuli erittäin hyvin kaartiin. Siellä on todennäköisesti vastasta, mutta kuljet tulee pitkillä trikoilla. Viihtyy näissä kylmissä keleissä. Viime vuonna Vaasassa kylmässä kelissä 20-20. Täällä sataa, niin kylmässä kelissä 10-02. Arras Hohman keihään heitto paikalla, pääsee heittämään heti tämän kilpailun jälkeen ja nakkaa yli 85 metrin. Siinä on kilpailun johtoheitto, kun
Edellisestä vastasi Tero Pitkämäki, mutta tällä mennään omille luvuille. Andreas Hoffman heittää edelleen tätä ensimmäistä kierrosta, jota on vielä heittämättä yhden heiton verran. Hänen jälkeensä tulee vielä Johannes Vetter vuoroon. Hoffman 85-98. Hoffman heitti siis sen 92, joka oli kaikkien aikojen 100 yli 90 metrin heitto. Ja sitten Johannes Vetter on tässä näin maailmanmestari olympiakisoissa neljäs. Ja mahtavia heittoja tälläkin kaudella maailmantilaston ykkösmies. Keihäs tulee korkealta ja se tulee 83 metriin. Joten Hoffman pitää kärkipaikan. Vetter uhkaa nyt Pitkämäkeä. Pitkämäki ennen Vetterin heittoa kakkosena 82-41. Ja meni 9 sentillä Pitkämäen edelle. Joten näin on keihäskilpailussa ensimmäinen kierros nähty. 85-98 siis. Kirtin ensimmäinen heitto epäonnistui ja hän lensi itse tuonne viivan yli. Pysyy tällä kertaa viivan paremmalla puolella ja katsokaa tätä! Virolainen viskaa keihään pitkälti yli tuon 85 viivan. Ja nyt ollaan aika lähellä sitä maagista 90 metriä. Kirtti vetäisee tässä kyllä sellaisen viskaisun, että Iina ehtii henkeään haukkua, kun keihäs ilmojen halki leijuu. Eikä näytä laskeutuvan 88-73. Ja se on hänen parhaansa kyllä ja Viron ennätys uusi. Se on Viron ennätys. Viime viikolla se 88-45 paranee edelleen. Kirt on näitä nykyään tyypillisiä heittäjä. Hyvä jalkainen heittäjä. Hyppäsi muuten korkeutta aikanaan 20. On hyvät jalat ja saa paljon tehoja tuohon vauhdinjuoksuun ja kestää hyvin tuota törmäys. Siinä oli tehoa ja kumma pelaaja on Kirt. Mitä tekee Röhler? Ensimmäinen yliastuttu ja siitä syöksyy hieman laahaa. Ja tuonne 80 metrin viivalle se pamahtaa. Joten kyllä Kirt tässä nyt löi sellaisen tuloksen pöytään, että saksalaisetkin saavat tässä äityä ihan sitten parhaimpaan vireeseensä. 80. Kun olisi tämän listan nähnyt, mutta niin vain Kirt johtaa todella kovatasoisessa seurassa kilpailua. Lähes 89 metrisellä heitolla. Miten se Andreas Hoffman 85-98 lähti ensimmäisellä. Nyt on aika matala heitto ja jää sinne 85 metrin alle, joten Hoffman ei parana. Kirtin johto pysyy, mutta vielä on yksi saksalainen viivalla tällä toisellakin kierroksella. Hoffmanilla on kyllä selkeästi tehoja tuossa heitossa, että häneltä voidaan nähdä tänään kyllä vielä pitkä siivu. Ja sitten Johannes Vetter. Vielä tuosta noin toisen kierroksen heitto. Keihäs nousee korkealle. Ensin se laahaa ja sitten putoaa siihen 80, joten Vetter ei tuossa paranna. 82-50 mies on kolmantena. Hänen edellään siis Magnus Kirt, Hoffman, Pitkämäki on neljäntenä. Etelätalo kahdeksantena ja Helander yhdeksäntenä. Vetter on kilpailut paljon ja heitti talvella erittäin hyvin. Heitti helmikuussa yli 90. Täältä 8.36 pintaa. Kieppi lentää miesten keihässä lähes sinne 8.5 Röhleriltä. Tuossa muuten äsken Oliver Helander kiskasi hirmuisen kaaren, mutta se ilmeisesti oli yliastuttu. Se oli hurja heitto, toivottavasti nähdään se vielä. Se oli noin 87. Yleisö kyllä kohisi ja huokasi sen jälkeen, kun risti siitä merkittiin tuonne tulostauluun. Helanderin paras siis 75-22. Lisäheittoja ei olisi tulossa. Röhler nousi kolmanneksi.
Hoffman. Ja siitä tuimat karjaisut. Keppi ei lennä. Ja huokaisukin sieltä tuli. Tämä ei miellytä millään tavalla Hoffmania. 85-98 ensimmäisellä kierroksella ja sillä Hoffman on kakkosena Kirt kärjessä. Tässä kyllä muhii aika lailla niin kuin kuplii tämä keihäskilpailu. Johannes Vetter 82-50. Ei liikuta niillä metriluvuilla, missä Vetter on tottunut viime vuosina liikkumaan. Josko nyt sitten tulee sarjaan parannusta, pysyy viivan paremmalla puolen. Vähän oikealle avautuu heitto, jää alle 80 metrin Vetterillä. Astuu sen yli, joten ei mittamiehiä tarvitse tuon keihän perään hätyttää. Ihtelua, että se silloin saattaa olla ja nyt tällä kertaa mulla oli niin, mutta seuraavassa on jo vähän fiksumpi taas. Kiitos paljon. Kiitti. Ja nyt nähdään pitkä heitto Röhleriltä. Se neljännen kierroksen heitto painuu kyllä pitkälti yli 87 metrin. Ja täällä on pieniä ongelmia tämän tuloksen kanssa, mutta 87-51 kantaa Röhlerin heitto. Kirtin heitto edelleen. No muuten samassa kisassa 13.93. Johannes Vetter keihäs paikalla. Heittäytyminen kierteellä ei tuota sen kummempaa tulosta. Jää pitkältä 80 metrin. Aika moni urheilija on hyytynyt tässä kylmyydessä ja koleudessa, mutta Supenkom ei hyytynyt. Kuljev oli vähän samantyyppinen, ihan ylivoimaisen niin. Omissa lajeissa. Ei pieni kylmyys näytä haittaa. Niin kyllä, sitten tuolla tasolla niin ei se näytä sitten niin paljon haittaavaa siitä, vaikka siivun se toki ottaa pois. Kuinka kovaa tuossa Supenkom voisi tullut, jos tämä olisi ollut vaikka yli 20 astetta lämmintä? No. Periaatteessa voisi ajatella, että se vaikuttaa tosi paljonkin, mutta näköjään kovat on kovia, niin kuin Oskari Mörö tuossa haastattelussa sanoi, että silloin kun on kunnossa, niin keli ei niin haittaa. Tuomas Röhler 87-51 heitti neljännellään, nyt sitten viidennen heittokierroksen Röhlerin kiskaisu kantaa se yli 80 metrin, mutta ei tällä toki paranneta. 87-51 ja nyt sitten Hoffmankin on saatu palautettua tulostaululle, joten järjestys on jälleen ainakin lähellä oikea. Kirt Röhler, Hoffman, Vetter, Pitkämäki, Krukowski, Magur ja Etelätalo. Siinä tällä hetkellä kahdeksan kärki. Kukaan ei ole tässä oikein niin kuin ehjää, vahvaa sarjaa pystynyt tässä kilpailussa heittämään. Tämä on elänyt koko ajan tämä kisa. Hoffmanilla ensimmäinen oli lähes 86 metrin kiskaisu. Hän on kilpailussa kolmantena. Ja sitten tämä saksalaisen järkeleen kädestä lähtee matalalla keihäs. Viidennen kierroksen heitto. Ja ei paranna tällä päälle 80 toki. Mutta kyllä siellä ihan varmasti niin kuin pankissa on enemmän vielä näillä kavereilla. Hoffmanin kaudesta on tulossa joka tapauksessa hyvin erityyppinen kuin viime vuonna. Viime vuonna kausi alkoi hyvin ja päättyi Universiadessa 91. Siinä välissä oli aika vaikeita. Mutta nyt mies on varmistunut ja heittää hyvällä tasolla. Kotikisat tulossa. Varmaankin nämä kolme miestä on hyvin todennäköisesti se Saksan joukkue, kivikova joukkue. Keihäskilpailussa viimeinen kierros. Röhler kisassa kakkosena. Kaksi kertaa peräjälkeen voittanut täällä ja siitä keihäs ilmoille. Päälle 80, se on 84 metrin heitto, mutta ei riitä suistamaan Kirttiä kärkipaikalta. Röhlerin parhaaksi jää 87-51. Viimeinen 83-55 Röhlerin kuudennen heittokierroksen tulos. Jatkaa aika tasaista kilpailukautta. Se kauden avaus siellä Dohassa hyvissä olosuhteissa 91 ja sen jälkeen 85 ja 89 ja toi 87 tulee siihen väliin. Näistä ratkaistaankin keihäskilpailun voitto. Aras Hoffman, Saksa.
85-98 hänen paras tuloksensa on sillä kolmantena. Hoffmanin viimeinen heitto ei jaksa keihäs ei niin millään, joten Hoffmanin parhaaksi jää tuo 85-98. Tero Pitkämäki on tänään viides ja ensimmäisellä kierroksella tuli se 82-41. Kaksi viimeistä heittoa Pitkämäellä yliastuttuja. Ja voittaja on tässä näin Magnus Kirt, joka on päässyt tässä nyt muutaman päivän aikana aivan loistavaan vireeseen 88-73. Ja nyt viimeinen heitto. Voittaja on tässä näin ja siitä lähtee. On siinä puhtia vieläkin. Hienosti tulee päälle 85. Ja vähän niin kuin vakuudeksi ja vielä sitten tähän loppuhetkille hyvä varmistus ja vakuutus siitä, että tämä mies on kunnossa kyllä. Todella hyvä rytmistä heittämistä ja tuki pitää hyvin ja mies pysyy muutenkin hyvin ryhdissä tuossa vetovaiheessa. On erittäin tässä kunnossa. Pikkusen paremmin voittotulos itse asiassa kuin Röller viime vuonna 26 oli Röllerin voittotulos. Mutta Saarta ei tainnut Turun kaupunki menettää. Magnus Kirt tämän nimekkään porukan kovin tänään keihäs paikalla. Siinä kunniataulukko 8 parasta. Lassi Etelä talosi 78-28. Tero Pitkämäki 82-41. Etelä talokin pikkuhiljaa hilaa itseään. Oliver Helander tulokseksi. Congratulations, Magnus. New Estonia record again. Where have you found this flow? After two Diamond Leagues, I was thinking that I haven't trained so much to throw so, from so slow speed, and I was putting more speed to the throw, and it have like went better, and yeah, I'm happy about it. Yeah, our expert actually said that your legs are in a really good shape and you have a really good speed. So it seems that you agree. Yeah, it's my main goal to be like fast in the run-up. I was really slow in the first two Diamond Leagues and I made the corrections, and in Estonia it worked, and lucky in here also. You beat all the German guys and the Finnish as well. How does it feel? Yeah, it feels good. Like they are really good, and I'm honored to compete with them, and yeah, today was my day, and yeah, it's gonna be tough. What about the expectations to do?